Ikolla on plakkarissa. Vähän saa Santeri vielä tehdä että sen eteen, että CV näyttää samalta, mutta hänellä on aika. Siinä juuri Peltola pyrkii purkamaan, mutta Osineks pystyy pitämään alueen. Siitä siihen vierin Aholan laukaan. Lähtee se tulee kakkoskiekko ja Hermes lyö ensimmäistä kertaa kiekon maaliin. Ja se on Matti Mikko, joka painaa sen tuosta päätyriparista suoraan sisään. Ja näin myös samalla, anteeksi Matti Mikko, kun Antti Roiko menee aivan nimet sekaisin. Aleksi Antti Roiko siis tietenkin. Matti Mikko pelasi viime kaudella Hermeksä. Aleksi Antti Roiko iskee siis siinä ensimmäisen maalinsa. Ja näin myös hänen Mestis uransa on tyylikkäästi aloitettu maalin muodossa tältä kaudelta. Viime kaudella 2 Mestis-peliä Antti Roikolle. Niissä 0+0 liigadebyyttikin on tehty, 5 ottelua 0+1, ja nyt sitten uran ensimmäinen Mestis-maali Aleksi Antti Roikolle ja Hermes 1-0 johtoon. Olipa hurjaa tekemistä osin. 10 sekuntia vielä. Jäljellä nyt tulee sitten niin hyvä syöttö Heikkalaisen oikeaan taskuun. Heikkala polkee alueelle. Vääntää siellä kulmauksessa. Herralla käyttää, tuleeko siitä maali? Kyllä tulee hienosti. Ja ei ole totta, se on taas kerran sama mies. Mennään tänään vaikka, mennään nyt sitten tällä kertaa Antti Roikolla. Edelliset teki Matti Mikko, vaikka sama pelinumero onkin selässä, niin mennään nyt sitten Antti Roikolla. Hermes pystyy voittamaan kiekon ja Heikkalan kautta tuolla päädyssä. Se pelataan sinne Herralalle. Ja Herralalta nopea kääntö. Aleksi Antti Roikolle, niin joka sitten itse asiassa Liljamo, tai aluksi Heikkala vääntää. Liljamo sen sitten sieltä syöttää ulos ja Herralan kääntö. Antti Roikolle ja Aleksi Antti Roiko ensimmäiseen matsissa tällä kaudella nyt 2-0, eli ihan ok aloitus tältä nuorelta. Kokenut kettu ottaa sinne ihan rauhassa tämän tilanteen, antaa kiekko siellä ja sitten uusi lauka, oi mikä pommi! Ja meneehän se sisään, kun Tom Gröblomen laukoo Rokin kauden ensimmäisen maalin. Se on ihan hirmuinen laser takayläkulmaan ja sitä edes Niklas Kokko torjuu tätä laukausta. Ihan mieletön pommi takayläseen ja oi että se on kaunis maali ja siellä on laadukas maski myös maalin edessä, kun Alanen liikkuu siinä erittäin tyylikkäästi kokonaan näköetäisyydellä, mutta siis katsokaa toi pommi, toi on ihan hirveä, aivan hirveä laaseri takayläseen ja näin, tää on hyvä, tää on, mä niin tykkään tästä uudesta kamerasta tai yläkamerasta ja näistä maaleista ne muodostuivat. Täällä on hyvä juhlapäivä, tuollaisissa Rocky-kannattajat kiittävät omiaan ja pitävät hirmuista meteliä. Samoin myös Hermes Lojaus. Tämä on aika upea kauden avaus.